Nyt lähdetään kalastamaan tämmöiselle pienelle mehtäjärvelle, eli ollaan ihan Oulussa täällä. Nämä on monesti semmosia hyviä paikkoja. Täältä voi saada niin yllättävän isonkin ahvenen esimerkiksi. Mutta mulla on lippoja ja jikejä käytössä nyt ja tämä video on tehty Tukkunetin kanssa yhteistyössä ja käytän nyt heidän tuotteita. Ja sitten mulla on Depal Designin Green Mate vapaa tässä. Tää on kuha vapaa sen takia, että jos sieltä nyt tulee joku hauki, niin ei olla ihan pulassa tämän kanssa. Meinasin ottaa pitemmän vapaan käyttöön, mutta kun en tiedä, ei pystynyt oikein kartoista päätellä, minkälaiset pusikkorannat täällä on, että mahtuuko pitemmän vavan kanssa heittelee ollenkaan. Mutta tää on tämmönen suht pieni järvi täällä. Katsotaan, onko se kallaa. Sääskiä ainakin täällä on tosi paljon. Vähän liikaakin. Pilvet on tosi uhkaavan näköiset, tommoset tummat tuolla, mutta ei pitäisi vettä ottaa tänään ollenkaan enää. Lähdetään kattoo. Jonkun verran on kypsiä hilloja. Todella hyvä. Sitten on tämmöisiä raakoja. Tämäkin on hyvä. Sitten oli tuossa kävellessä huomasin, että mustikat oli melkein kypsiä. Ja järvi itsessään niin ei ole mitenkään kauhean tumma vesi siltikään, että siinä ainakin puoli metriä on vettä tuossa ja mä näen pohjaan tuonne. Eli uskoisin, että sieltä löytyy kyllä kaloja. Lasit päässä ei näe yhtään paremmin, sen verran tummaa vesi kuitenkin. Mut lähdetään heittelemään. Mä luulen, että me tänään kierretään tämä järvi. Ja katsotaan, mistä kohtaa tulee kalaa ja mistä ei tule. Ja vaihdetaan uistinta, siellä on lippaa jikiä tuolla ja se nyt lähdetään kiertämään. Kokeillaan tämmöstä Myranin lippaa, tumma veri. Voisi olla täällä hyvä. Tällä Lapissa tuli kalastettua, joku taimenkin tuli. Voi laittaa räikiä väriä tai sitten tummakin saattaa olla siitä hyvää, kun on tottunut tummassa veessä, että sillä menee kaikenlaista tummaa tavaraa. Tämmönenkin saattaa toimia. Mietin, että onko tuolla järven toisella puolella joku ojan tapainen. Pitää katsoa karttaa vielä. Muistelisin, että ei oo. Tästä ei lähde mitään ojia. Saatan muistaa väärinkin. Suomihan on täynnä tämmöisiä pikkujärviä. Aika moni on saanut ison ahvenen tämmöisestä. Näistä voi tulla niin yli kilosta kalaa. Varsinkin jos ne on näin, että näissä ei paljon kalastajia käy, niin tältä voi oikeasti saada ison kalan. Yhdellä mökillä on takapäällä täytettynä semmonen iso ahven. Se on saatu samankoista järvestä ja se painoi joku 1,4 kg, mitä se oli. Vähän isompi kuin minun ennätyskala. Kyllä näistä voi saada isoja kaloja. Mutta on hyvä, kun nää ei ole niin mustia nämä ahvenet, niin nää ei ole ihan kato semmoisessa pikimustassa lammessa. Kun on vähän kirkkaampi vesi, niin näkee tuolla jotain. Ilmakuvista jos katsoo, siellä voi nähdä jopa selkeästi, että jos on aivan kirkas vesi, joku mikähän mä nyt sanois, jos kirjoittaa karttapaikkaa vaikka Valkeinen, tosi monesti sen nimiset järvet on kirkkaita. Ja sitten sä näet ilmankuvasta heti, että missä syvenee. Ja monesti kirkasvetiset lammet on semmosia, mistä tulee isoja ahvenia, mutta ei se aina niinkään ole. Että yleensä jos on rehevä järvi, se on tummempi vesi, niin siellä on ehkä enemmän haukia. Mutta ne on varmaan sitten enemmän semmosia järviä, mitkä on lähellä maanviljelyksiä. Jos olisi joku kalabiologi, niin näistähän voi sitten aina ottaa mukaan yhden ja katsoa, että onko se vanha vai onko se kalanpoikainen. Ja jos saat tommosen 20-senttisen ahvenen, niin se voi olla hyvinkin vanha kala, jos se kanta on kääpiöitynyt. Silloin sieltä ei välttämättä kovin isoa ahventa löydy, jos vanhatkin ahvenet on pieniä. Jossakin Saimaalla kalat kasvaa tosi nopeaa isoksi, kun siellä on pikkukalaa, muikkua ja tämmöistä, mitä ne syö. Niillä ne kasvaa nopeaa ja siellä ei kanta pääse kääpiöity, kun niillä riittää kovasti ravintoa. Sieltä taas otti pikku. Tässä on vähän semmoista tumman metsälammen väritystä. Mutta on ollut pahempiakin. Mä en muista, missähän me käytiin, ne oli ihan pikimustia ne ahvenet ja vesi oli mustaa, mutta kyllä ne kalat näkis. Silloin kun heitti uistimen, niin kyllä niitä tuli silti, että ne on tottunut elämään
kummassa veessä, että ei se niille ole välttämättä ongelma. Siinä taas yksi. On ne hienoja kaloja silti, vaikka ne ei ole kovin isoja. Kierretään tää järvi ympäri asti. Tuolla loppupuolella, jos näyttää, että ei tulla muuta kuin pientä, niin kato mikä herkkupala. Tää voisi olla puoli senttiä pitempi kuin tuo äsken. Se on jännäkö se yksi paikka, mistä mä oon mun ennätysahvenen saanut. Mä sain tämmösiä pieniä sieltä, en mä muista kuinka monta kymmentä. Saattoi olla, että 100 tärppiä kävi päivän aikana. Et pikkukala on aivan valtavasti ja sitten yksi valtava ahave ja sitten semmonen joku puolen kiloa. Ja aina se ei tarkoita mitään, vaikka paljon tulee pientä, niin sieltä voi tulla silti isojakin yllättäen yhtäkkiä, jos iso ahve alkaa syömään. Kyllähän tää mukavaa kalastusta on tämmönen kuitenkin. Jos poimii raakana noita hilloja ja pitää niitä keittiössä 2-3 päivää, niin alkaa hiukan kypsymään. Ja sitten kun heittää hillosokerit, niin raakoja marjoja voi käyttää. Niistä saa ihan hyvän lakkahillon tehtyä ja siihen leipäjuustoa kyllä. Tuli muuten hyvä idea. Mullakin leipäjuustoa on jääkaapissa valmiiksi, niin vois noita poimia tuosta kyytiin samalla. Ja kyllä kerätä muutaman talteen näitä. Mäpä kerään tommosen nipun tuonne taskuun ja jatketaan sitten kalastusta. Kato, sieltä otti vähän reilumpi ahaven. Oli just pitkä ja laiha. Ei se mikään kauhean pitkä, mutta tommonen isoin tähän mennessä. Laihaoloinen kala. Kävin poimiin justiinsa hilloja, tulin takas heittele ja ajattelin kameran päälle kun kala nappaa. Se otti ihan tosta metrin päästä rannasta. Mennäänpä nyt eteenpäin. Jäähän näihin hilloihin. No minä tuolta hajen vielä. Tuolla on vähän tuossa isompi. Otetaan tuosta pari hillomarjaa kyytiin. Ollaan me kohta 100 metriä jo kävelty. En tiedä onko varmaan 1,5 kilometriä tulee varmaan kiertää koko lenkin tai järven. Kyllä mä vähän syön näitä vielä. Nämä on hyviä nämä raakatkin. Nam! Siirrytäänpä semmonen 20 metriä tästä nyt rantaa pitkin suoraan. Ja mehän voidaan tätä reunaa käydä kalastaa sitten uudestaan, jos tuolta ei tule kaloja esimerkiksi. Täällä hillaa ei ole nyt harmiksi niin paljon. Siis, mulla on vähän sellainen fiilis, että tämmöiset mehtälammet ei tänä päivänä enää ole niin kovalla kalastuspaineella, kun tännekin pitää kävellä 2 kilometriä ainakin. Ja sitten tänne ei oikein saa venettä. Ja täällä on vaikea sitten kalastaa, jos joutuu rannasta heittää, niin porukalla on kaikkia venneitä ja muita laitteita, niin ne kalastaa ennemmin jossakin tuolla muualla. Ja sitten kun joutuu vähän näkemään vaivaa, että tulee tänne, niin pienempi kalastuspaine täällä mitä aikaisemmin. En ole itsekään käynyt tämmöisissä paikoissa edes joka vuosi. Tää nyt on vähän tämmönen harvinaista herkkua itsellekin. Mutta on kirkas vesi. Vähän näkyy pohjaa, mutta se nyt tuulee niin paljon. Mutta tuuli ei haittaa yhtään. Kirkas auringonpaiste jo tuulee. Eipähän kalat sää kyllä liikaa. Jatketaan heittelyä. Nakataan tästä tuo heinikon poikki tonne kauemmaksi, niin tuolta heinikosta tulee ainakin joku kala. Aika jännä, jos ei tule yhtään haukia. Eihän näissä välttämättä ole, mutta yleensä tahtoo olla, että joku hauki tulee jossain vaiheessa. Jonkun kelluntarenkahan voisi kantaa tämmöiselle pienellekin järvelle. Ja sitten tietenkin talvella kelekallahan voi vettää soutuvenneen. Katsoinko meni tonne oksaan? Kyllä minullakin näin käy joskus. Niin talvellahan tänne on helppo, kun vetää sen soutuvenneen vaan lumia pitkin. Ja on paha veneen pitää käyttää sitä kesällä. Ei sitä ahaveita tulla tuosta heinikon eestä. Kyllä siinä joku pikku ahaven tuli perässä, mutta tuo ei ollut iso kyllä. Nyt on siiman päässä tommonen pieni superlingo. Kokeillaan tätä välillä. Ja tuuli vaan yltyy, kun lähti noin pilvet pois tuossa. Tästä tuuliselta puolelta ei nyt ole tullut ahavenia. Tuolta päästähän tuli paremmin ensin, missä ei käynyt tuuli. Heti yksi kala tulee, kun sanotaan, että ei tuu. Tää pieni superlinko, tää painaa 8 grammaa, se on täysmetallinen tuo runko. Sehän lentää pitkälle. Jos sä kalastat ahaventa tämmöstä pienestä järvestä,
niin ne tykkää ne ahvenet kiertää vähän näitä rantoja. Silloin niitä saa niitä kaloja, kun menee rauhassa siihen rantaan. Menee rauhassa, tuokin nappas, se syöksy tuolta puskaa alta. Ja sittenhän on nuo heinikot tietenkin aina rannoissa, niin siellä sitä on ruokaa kalalle. Siellä on kaikenlaista pikkuötökkää, mitä se käy syömässä. Keskikoko on ollut tänään alle 20 senttiä. Mutta se voi kuule se iso ottaa vielä. Sen verran pieni järvi kuitenkin, että tää on helppo kiertää kävelemällä ympäri asti. Ei ole kovin paljon jälkiä tällä rannassa, että muut olisi kulkenut. Sen huomaa kyllä siitä, kun tuo heinätallo tai jos siinä oikeasti porukkaa käy. Mutta tässä nyt ei paljon jälkiä näy. Tietenkin mulla tuo järven toinen pää kiinnostaa. Se näyttää aina paremmalta tuo toinen puoli. Siihen tulee tuo suo. Se voi olla hyvä juttu. Ja sitten se on tuo varjoinen puoli. Tää näyttää täällä tää vesi vielä kirkkaammalta. Tuossa on varmaan metri vettä ja sinne näkee tonne pohjaan. Sehän voi olla, että se olisi soinen tuo reuna tai sitten silloin ei paistanut aurinko, niin sitten ei nähnyt tietenkään niin hyvin. En tiedä, onko tämä sitten näin, että täällä ei ole haukia ollenkaan, kun niitä ei ole vielä tullut. Ei viiti mennä koputtelemaan tuohon pönttöön ja katsoa, että onko siellä asukkaita. Mä ensin katsoin kauempaa, että siinä ei ole pohjaa, mutta kyllä siinä on. Sehän voi olla joku pesimässä. Tässä on nyt tämmönen puoli, tässä on enemmän mehtää, tämmöstä tuuhempaa mehtää ja se luo vähän varjoja tuonne järven ylle. Ja sitten voitaisiin kuvitella, että siellä olisi isomman ahvenen mukavampi olla piilossa. Täältä otti yksi. Siinä on tämmöisiä pikkuahvenia nyt on seurannut koko ajan. Ne on ollut vielä pienempiä kuin tämä, mutta ne nyt ei haittaa, vaikka ne ei ota kiinni. Kyllä tuolla joku sorsapoikue menee tuolla toisella puolella. On se pönttö tuottanut jotakin. Siitä alkoi tulla kalaa nyt yhtäkkiä. Nyt siinä on tommosia, ei näy videolla, mutta siinä on ihan valtava parvi 10 senttisiä ahvenia. Niitä on varmaan monta kymmentä. Missä on näiden vanhemmat? Tää on vaan niinku lastentarha näköjään tässä. Kiinnostais nähdä noitten kalojen äiti. Nyt ollaan täällä järven toisaan päässä ja tää on yllättäen syvempi täältä. Tässä ei nyt oikein näy pohjaa edes. Aika paljon on tullut tuota pientä kallaa, että se oli kuitenkin iso parvi, semmosia 10 senttisiä, sitten tullut noita 20 senttisiä. Niin onko ne isommat sitten, taas maistelee joku. Niin missä ne isommat sitten on? Meinaa loppua moti tässä kohtaa, kun ei ala kalaa tulemaan. Tai siis tuleehan meillä, koko ajan sieltä tulee kallaa, mutta vähän pieneen olosta tuo. Tästä pikku energiat ja sitten jatketaan kalastusta. Hyvin tulee kallaa, mutta kyllä sitä silti tämmöiseenkin kyllästyy, kun tulee niin pientä. Ei ole sokereita tässä, on hyvä. Näitä aina muutama järven voi kesän aikana käydä. Ja paljon on kyllä semmosia samankokoisia järviä tai vähän isompia, mihin saisi veneen. Sekin on jotenkin raskasta se veneessä istuminen ja jatkuva live-tuijottaminen. Sekin on semmonen, että mä en oikein siitä tykkää. Se menee aina syksyllä ja keväällä, kun haukia pyytää, mutta heikkaa sitä tässä kesällä. Tulee mukavampi heitellä vaan ja hyvin tulee kaloja siitä huolimatta. Toisaalta tullaan taas siihen, että jos olisi laitteet mukana, niin kyllähän löytyisi ne isot kalat, kuitenkin sen verran pieni järvi tässä, että tuolta jostakin ne löytyisi kuitenkin. Mutta en minä tiedä. Se on tämmöistä. Mennään perinteiseen tyyliin. Ei ole sääskiäkään nyt enää. Tuolla alussa oli. Tässä on vähän ollut, kun ei tuule, mutta tästä kun mennään tuohon tuulen puoleen, sitten loppuu sääsket taas.
Nyt nakataan tämmöstä punertavaa superlinkoa ja kellaan vaihteeksi tällä. Tähän ihan 2 heittoa ja sitten lähdetään jo eteenpäin, kun tätä kohtaa on kalastettu. On vähän pieneen olosta kalaa. Metsälammen ahvenia, ihan perusahvenia tämmöiseen metsälampeen. Heitän nämä rantaviivat läpi tästä, koska ne on siinä rantapenkassa monesti ne kalat. Mutta en tiedä sitten onko aina. Mä en tiedä onko mulla tähän mitään sanottavaa tähän enää. Tässä kohtaa alkaa loppua jutut, nyt en keksi enää mitään, eli mä heittelen tästä ja kävelen ja heittelen ja katsotaan jos jossakin vaiheessa nappaa joku isompi kala kiinni tai tulee jotakin uusia havaintoja. Nyt tää on enää tämmöstä toistoa. Jos tässä muutama hilla on, niin kerätään kohta. No tuossa on, mutta tuo yksittäinen. Joo, eihän se silti aina syö se iso ahaven, että kyllä se monesti jää vähän haaveeksi. Ehkä vähän nopeampaa mennään takaspäin tuonne lähtöön, mitä aluksi kalastettiin. Mä kerään tästä nämä hillat talteen ja tölökit. Tiesitkö, että tää tölki painaa tyhjänä vähemmän kuin täytenä? Ja näitä monesti kalapaikoilla näkee. Ei näitä ollutkaan tämä enempää tässä. Ja tuossa on kameran takana vielä yksi. Mä katsoin, että no siinähän on taas marjaa, mutta ei näitä ollut 5. Syö pois. Jo eniten tuolla lähtörannassa oli. Kerätään sieltä loput sitten, niin ei tarvitse palata kypsiä poimiin myöhemmin. Sitten täällä on myös tämmöistä kasvia. Tämä on kihokki nimeltään. Eli tuo kihokki on lihansyöjäkasvi. Se ei ole semmonen, että kun siihen joku sääski istuu, niin se pamahtaa välittömästi kiinni. Mutta tuolta netistä lueskelin, niin se on maailman levinnein lihansyöjäkasvi. Ja tuosta saa, netistäkö nyt luin, niin 50 kilo. 2019 vuonna 48 € kilo poimijoille maksettiin noista. Mä veikkaan, että se voi olla tänä päivänä 50 kilo. Mutta noita ei käsittääkseni kuitenkaan ihan noin päin saa mennä poimiin, että se pitää olla joko maanomistajan lupa tai sitten omia maita, voisi kuvitella. Marjat ja mustikat on, että siinä poimitaan vaan se marja, ei revitä koko kasvia. Tuossa jos poistaa tuo koko kasvi, niin se sitten, sehän ei välttämättä palaudu takaisin kovin äkkiä. Mutta kilo on kihokkeja, on märkä tää maa täällä. Että jossakin voisi istua, kun ei täällä ole kantoja. Mutta jos poimii kilon noita kasveja, niin siellä menee aika monta. Et ei niinku ihan 1 tai 2 ei vielä kiloa tuu, että se varmaan vaatii tämmösen koko rannan kun tyhjentää, niin siinä saattaa se kilo olla. Keski-Euroopassa ne käyttää, tuo on joku lääkekasvi on. Ja sitten mulle aina joskus tulee kysely, että voisiko lähettää uistimia, että ei ole rahaa tai muuta. Niin mä sanoisin, että nyt kesäaikaa varsinkin mustikkaämpäri tai hillaämpäri tai kihokkiämpäri tai mitä kaikkia. Täällä on metsät täynnä on rahaa, se vaan täytyy poimia sieltä ja niillä rahoilla voi sitten ostaa mitä haluaa. Että niin mekin on silloin ennen vanhaa tehty. Ennen vanhaa tehtiin töitä, että saatiin vanhemmilta rahaa. Ja niin se on hyvä, että se menee tänäkin päivänä, että sitä joutuu vähän näkemään vaivaa sen eteen. Mutta ei muuta kuin googlettelemaan, että miten pääsee näitä poimimaan ja mistä saa poimia. Ja tuo on vähän semmonen kasvi, että sen kyllä heti tunnistaa, jos niitä löytyy. Ja se on tämmönen sammal maasto. Saattaa olla, että on vähän hiekka maastoakin. Se on vähän monenlaisella alustalla saattaa kasvaa tuo. Mutta yleensä tämmönen, että ei ole paljon muuta kasvia, niin se tavallaan kasvaa tuolla. Tommonen metiikka mikä tossa on, niin tuolta kihokkia ei löyvä, mutta tässä tasaisella niin tuolta niitä löytyy. Se olisi mukava, kun laittaisi joku ötökä ja laittaisi kameran kuvaamaan ja katsoisi, millä aikavälillä se sulkeutuu ja kauanko siinä kestää, mutta mä luulen, että me ei jäädä sitä seuraamaan, vaan me jatketaan eteenpäin. Tää on se kumma, jos ei tukko yksi tommonen ruokakala kokoinen. Se mikä tuli se yksi isompi, sekin oli kyllä tosi laiha, mutta ei mikään iso ahave, mutta suurin tähän mennessä ja aika jännä, että yksi semmonen reilumpi ja kaikki muut sitten pieniä. Voihan se olla, että sitä pientä kallaa on niin paljon enemmän. Mä oon ajatellut tässä tämän kesän aikana, että tulee tämmöisiä päiviä, että on vaikka liian tuulista tai jotakin muuta, niin ettei viitti lähteä veneilemään, niin samaa käydä näitä mehtälampia kiertää. Mutta koitaan nyt saada joku kalaa vielä täältä. Siinä on komia telekänpönttö. Ja komiissa puussa vielä kaiken lisäksi. On.
Tässä on taas kirkkaampi vesi. Siinä tuomissa oli tuo suoranta, niin se jotenkin varmaan suopohjasta vähän pölisyttää tuonne järveen koko ajan. Ei tässä järvessä varmaan haukia ole, koska niitä ei ole yhtään tullut vielä. Varmaan olisi tullut ainakin yksi hauki, jos olisi. Toisaalta, jos täällä olisi haukia, niin sehän söisi täältä puolet ahavenista pois. Ja täällä olisi myös niitä isoja ahavenia, kun noita pieniä ahavenia ei olisi niin paljon. Semmonen yksi järvi tuolla Lapissa, se on varmaan 3 kertaa tämän kokoinen. Siitä on tullut semmoisia yli 0,5 kiloa ahavenia jonkun verran. Ja samoilla reissuilla on tullut myös semmoisia haukia 2 kilosta johonkin 4 kiloa. Ja sitten on kuullut, että on ne saanut isompiakin. Mutta ne pitää ne hauet vähän huoleen, että siellä kaikki heikommat ahavenet syödään pois. Ja silloin ne osa ahavenista pääsee kasvaa isoksi, kun hauet syö niitä huonoja sieltä. Mutta täällä voi olla, että silti ravintoa on niin vähän, että se ei riitä kaikille ja kanta kääpiöityy. Se on kyllä semmoista jossittelua taas tää kalastus, että en tiedä. Näin voi kalastaa myös, oottako kokkeilla. Eli yleensä sitten kun tulee tylsää, niin pitää alkaa pelleilemään. Tällainen on tullut harjusta ja taimenta. Sieltä taas yrittää 20 senttinen ahave ottaa kiinni. Kato, siellä on tuore hilla. Ai, ihan täydellinen. Tuolla näkyy ahavenia pohjoissa. Siinä on tämmönen kaatunut purunko ja sieltä otti yksi. Oho. Ei näy taaskaan kamerassa varmaan, mutta tuossa on valtava parvi tuolla pohjoissa noita pikkuahavenia. Tää ei edes pieniä, tommosia 10 senttistä ahaventa ihan hirveästi. Olisiko ne vähän kääpiöitynyt osa sitten täällä? Hui, kala! Mä siinä alakupuolella sanoin, että mä ottaisin näitä ruuaksi näitä pikkukaloja, mutta en mä taja viittiä. Mikä on isoin kala, mitä oot saanut tämmöstä mehtälammesta? Tää on ehkä järvi tai onko tää lampi? Järvi tai lampi. Mutta sanotaanko, että jos on alle 0,5 kilometriä kanttiinsa, niin mikä on isoin vaikka ahven, mitä oot saanut? Kokeillaan tästä muutama heitto ja sitten mennään taas reilusti eteenpäin. Kyllä tää alkaa näyttää siltä, että iso ahven ei ole nyt syönnillä. Mä kerään tästä samalla nuo hillat. Oho, se meni rikki. No. Tulisi nyt joku ylläri. Se olisi aina kiva semmonen ylläri. Ensin kalastat monta tuntia koko järven kierret eikä mitään. Ja sitten lähtörannasta joku ihme otus. En minä tiedä, mitä tätä voi tulla. Tämäkin on semmoisessa paikassa tämä järvi, että jos joku tänne kirjolohta laittaisi, niin veikkaan, että kukaan ei koskaan tulisi kalastamaan niitä. Paitsi minähän olisin vahingossa nyt tullut tänne, mutta siinä on kypsiä mustikoita. Tuosta pari hillaa siihen vielä. Nyt ollaan melkein lähtörannassa. Tuosta mä aloitin, mihin aurinko paistaa. Ja mä heitän tästä muutaman kerran, sitten me käydään hakkeen ne hillat pois, mitä siihen jäi. Tuosta äsken nakkeli kävellessään semmoisia pikkuahvenia tuli koko ajan. Kyllä täällä niinku kaloja on, mutta on koko ajan tätä koko ajan samanlaista. Isoja kaloja ei ole. Olisiko se sitten kääpiöitynyt tuo ahaven kanta vai mikä se sitten on? No tämä on kyllä pieni varmaan. Ja se olikin leuva alta kiinni, pitää päästä takaisin, kun ulkopuolelta tarttunut. Voisin eikä päästänyt muutenkin. Yksi heitto ja sitten lopetetaan. Tuosta. Viimeinen heitto. Nyt on mahdollisuus isolla ahvenella. Tai siis onhan se ollut koko ajan, mutta tää on viimeinen mahdollisuus. No ei, kyllä me heitään vielä toinen viimeinen heitto. Tässä on toinen viimeinen heitto. Heitään niin kauan, että tulee vielä yksi kala. Tuosta voisi tulla nyt vähän isompi. Kato. Oi. Tää on varmaan jo 20 senttiä. Leader tatsia nyt kotiin. Eikö lähdetään poimimaan marjat. Tämä järven tuomio on. Minä annan tälle tuomio tälle järvelle. Ja tää lähtee tieteen nimissä kotia ja katsotaan saadaanko me tää ikäisen leville tästä, että onko se vanha vai nuori. Mulla nyt on hillo tehtynä tässä ja leipäjuustikin melkein syöty. Mä netistä luin, niin asiantuntija tyrmäs tämmösen, että raakahilla kerätään metästä, koska se ei ole niin makia. No, jos minä teen hillasta hillon, minä laitan sinne kiloon hilloja, niin mitä hänet tulee sokeria jonkun verran.
niin onko siellä mitään väliä, vaikka se marja ei ole niin makea. Eli minusta ihan hyvin onnistunut. Nyt ei ollut kuin pari päivää pöydällä siinä. Ihan pientä kypsymistä oli havaittavissa, mutta varsinkin jos tekee hillon, niin sinne vaan kattilaan heittää marjat ja vähän vettä perään ja pikkusen kypsyttelee ja hauduttelee sitä, että ne hajoilee ne marjat ja sitten laittaa vähän sokeria sinne sen verran mitä haluaa laittaa. Ja minä tein semmoisen lifehackin, koska se ei alkanut tuo massa, koska mulla ei ollut hillosokeria, niin se jää semmoiseksi löysäksi. Mä pistin perunajauhoa ja vähän tein semmoisen niin kiiseliversion siitä. No, jokuhan nyt sanoo, että ei voi niin tehdä, mutta koska se nyt ei välttämättä säily, mistä minä tiedän. Mutta mähän voi laittaa vaikka pakastimeen sitä hilloa sopivan määrän ja otan sieltä sitten sulamaan, kun haluan sitä käyttää. Ja yleensä jos tätä niin leipäjuuston kanssa vejetään, niin sitä menee tommonen muutama ruokalusikallinen tuossa kerralla, niin se säilyy aika kauan pakastimessa ja ei tarvitse tehdä niin reseptien mukaan välttämättä. Ja on hyvää. Tämä kyllä toimii ja kannattaa ne raakatkin kerätä pois, jos sä meet johonkin metään läpi johonkin suolle ja löydät sieltä hilloja. Ja se on vähän semmoinen paikka, että ehkä et toista kertaa meni kerran ne raakatkin pois sieltä ja teet niistä hillon. Ja se nyt on varmaan monen mielestä väärin, mutta saahan nyt raakojakin marjoja kerätä. Kyllähän raaka banaanikin tulee Suomeen, jos se vasta kypsyy sitten myöhemmin. En ole lakkahilloa koskaan tehnyt ja nyt eka kertaa vähän mietin, että miten voisi tehdä niin. Ihan omasta reseptistä ja omasta päästä veivasin. Ihan hyvää tuli. Mutta se oli semmonen kalapäivä. Iso ahve jäi saamatta. Ja siinä järvessä ei ole varmasti haukea. Olisi sieltä joku tullut. Ja sehän tarkoittaa sitä, että silloin sieltä sitä isoa ahventa voi olla turha pyytääkö. Kanta on kääpiöitynyt. Eli ensi kerralla mennään johonkin toiselle järvelle. Eikä mulla muuta. Käykää poimiin marjoja. Naapuri sanoi, että avosuolla on jo kypsät marjat. Se on vähän paikkakohtainen. Saattaa olla, että jonkun mäennyppylän takana on ihan eri tilanne kuin mäen päällä tai näin, että jos yleensä tuulee tietystä suunnasta tai jotakin muuta, niin... Mutta jos löydät hyviä hillapaikkoja, niin kerro kommenteissa. Mä vähän epäilen, että kukaan ei kerro. Hillapaikat on vähän niin kuin sienipaikat ja muut tämmöiset. Niistä ei kyllä puhuta, ne on niin salaisuuksia. Ja isänet katsoo, ne yöllä kamopuku päällä mehtää, ettei kukaan näe. Tekevät ketunlenkkiä siellä ja ne on kyllä semmoisia salaisuuksia, että niistä ei kärsi puhua ollenkaan, ei mitään. Mutta suolta ne hillat löytyy. Kato kartasta, missä on suota, eikä katso, onko se hillaa. Ei mulla muuta tähän väliin, niin jos haluatte hyviä lippoja, niin Tukkunetiltä löytyy jakkilipat ja myranilipat ja jikit löytyy myöskin. Mulla on tässä näitä aitokalajikejä vähän isommassa koossa. Se pienin koko, oliko se 5 senttinen? No se oli liian iso kaikille noille. No ehkä se isoin ahve olisi saattanut ottaa kiinni, mutta oli kyllä sen verran pientä kallaa sillä, että en tuonne järvelle toista kertaa mene. Mutta palataan ensi kerralla asiaan. Minä jatkan kahvin syöntiä, niin nähdään. Kiitoksia, moi!